Nyt lähti. Mikä se on se merkki? Da boom, the final answer. Ja kuinka monta skoville? 1.5 miltsiä. Tää on vähän turhan kova haaste, kun ovata tää pulloa. Nyt kun ensin saa tästä auki. Eli da boom. Kato. Eli 1.5 miltsiä. Millä se? Anna vähän. Joo, se on just toi haju. Just toi ekstrakti haju. Joo, niin on. Se on ihan niinku tossa pippurisemmutteessa. Vittu mitä. Mä en laitut oikeesti kovin paljon. Kuumottaa vitusti. Hyi vittu sen. Joo, tää on aika paha kyllä. Tää niinku riittää oikeesti. Tää tulee olemaan aika paha setti kyllä. Ei, se oli se. Ottakaa vielä piilolle pois, se on vähän vittumaista jo sitä. Siliä sormi. Joo, terve. No niin, tässä nyt ois tehtävänä syödä vähän tämmöstä 1.5 miljoonan skovilleen The Boom Final Answer mauste kastiketta. Tässä on vähän jo pohjustettu tätä tapahtumaa syömällä semmoista, mitä se nyt 120 000 skovillea kivyttä kastiketta ja sitten vähän kotikasvatettua chiliä. Ja nyt meillä tässä on varusteena tosiaan leivät, missä on tätä kyseistä 1.5 miljoonaa skovilla kastiketta ja vähän nenäliinapaperia ja vähän olutta tässä näin. Eiköhän me nyt niinku sen nimittä puheitta, niin lähdetä hommiin, että jos jollain on sanomista, että tämä on helppo homma, niin voi itse kokeilla. Laita mennä. Se on pistävä. Samalla lailla pistää kuin se aikaisemminkin. Mm-hmm. Mut. Nyt alkaa nousta vähän. Kyllä se on. On muuten helvetin pahan makusta. On. Siis se on niinku, se on kun laittais pippurin sun tutsuun. Nyt alkaa muuten vähän polttua. En mä vielä ota kaljaa. Nyt vois ottaa vähän olut. No Jukka, onko tervet mätöt? Kyllä se on aika väkevä. Jos oikein pystyt puhumaan, kun suus puoltaa vettä niin paljon. Suelhäytys! Laitetaan vähän kemiallista puhdistusainetta, niin homma helpottaa. Ai vittu. Tehdäänkö toiset leivät? Toiset leivät tulevat. Mulla on erittäin epämiellyttävä olo. On kyllä niinku kokemuksesta sanoa, että habanerot jää aika paljon kauastaa. Älä vitti taudutta. Pääsee huonompi tästä osapuolesta. Toinen vetää olutta ja toinen niistä on enemmän.
Nykyään pyrkää vähän huono. Ihan hyvältä tuntuu. Ja tuntuuko se vaan siltä, mutta tuntuu, että olisi vähän otsa hiessä. Toi hyvällä. Mä skuva vähän jukkaa. Mulla on mun pilakoneen, mutta eihän jukkuis. Joo. Mikä fiilis? Ihan jees. Miltä nyt tuntuu? Polttaa. Täydellinen olo. Oli siis 10 kertaa kovempi kuin se edellinen. Oli. Oli. Musta tuntuu, että alkaa niinku vaan tuntuu enemmän ja enemmän. Ei pysty olla juomatta. Jogurttia. Nyt kyllä on vettä. Pyrkikö vettä? Onko se vatsaan siirtynyt se polta? Ei, kyllä onko vattu ruuka. Jogurtti vastaa ehkä vähän paremmin. Jees, mä oon. Ei mitään kuvaa chilin syönti yritystä. Ennätys miljoona prosenttia chilin tahna syönti. Ennätys on just tässä kuvauksessa. Sitä on voimassa. Voi, että nyt lähtee jogurttia. Mistä on lase? Oi, oi, oi. Hyvänäköis. Jogurtti ei ole toimii erittäin. Aasen täytyy. Jogurttia, Sitä oli vielä vitu vähä siinä, sitä Viimeistä viedään siis. Jogurttia on loppu. Maito, onks maitoa? Mä laitan Voi kuva Yrjö ja Jukka on nauttinut jotain. Se ei lähde pois. Miljoona kerta. Chili tahnaa mikä on. Äärimmäisen voimaa. Ei, ei. Nyt siis taas tehdään niinku uutta materiaalia YouTubeen. Jogurttia. Vittu on vaivassa näköisiä kavereita. Tässä näin.